Hola, minun nimeni on Jontulox ja tervetuloa uuteen videon pariin. Joo, tämä video siitä, miksi mä aloitin syömään uudestaan masennuslääkkeitä. No, aloitetaan sitten. Minä olin taas hiukkasen masentunut. Olisiko ollut tammi viime kuussa, viime vuonna, joo hiukkasen, ja viime tammikuussa ja helmikuussa. Se oli vielä vähän mieli alhaalla, eli masentuneena, tai mulla oli sinne masennusolo, että mulla olisi nyt masennusta taas jälleen kerran. No, mietittiin äitin kanssa, tai katsottiin päivän kerralla äitin kanssa, katsottiin muuttuuko tämä mun olo mitenkään, täytyykö ottaa masennuslääkkeet käyttö taas, ja niin taas mä olen nyt joka päivä syönyt niitä lääkkeitä. Syönyt niitä lääkkeitä. Et olisiko ollut maaliskuun aikana aloitin uudestaan. Tai helmikuussa. Taisin aloittaa, en mä muista. Taisi olla muuten helmikuussa aloitin masennuslääkkeiden syömisen, koska juteltiin tuossa verkostopalverissa. Meillä oli kaksi verkostopalveria. Ensiksi oli, olisiko ollut syyskuussa tai en mä muista. Kumminkin oli, juteltiin mun asioista ja sitten näissä toisessa mainittiin masennuslääkkeistä, niin sitten lääkäri määräs puolen vuoden masennuslääkkeen. Ja niin, toivottavasti ne lääke taas auttaa minua, tai mulla on ollut vähän jo parempi olo, mutta mä en nyt lopettaa nyt kesken niitä syömisen. Masennuslääke auttaa minua. Niin. Joo. Kyllä. Mä aloitin, koska mä halusin rupea syömään taas, koska mun voiti, masennuksen voiti oli taas pikkusen romahtanut. Ja nyt mä sain uusille lääkkeitä syödäkseen. Joo. Sen takia mä rupesin taas syömään masennuslääkkeitä taas. Mun mieliala oli taas romahtanut, et parempi, että mä taas rupesin syömään lääkkeitä. Mä olin itsekin sitä mieltä, että nyt aloitan taas uudesta syömään lääkkeitä. Ja näissä sitä ollaan. Ja niin, poispäin. Mut hei, meikäläinen lopettelen nyt tämän video tähän. Se on sitten moikka moi!